olen käynyt opettamassa useassa paikassa Jumalan valtakunnasta. Välillä on käynyt niinkin, että opetukset ovat saaneet kritiikkiä aikaan, toisinaan aiheesta, toisinaan aiheettomasti. Kerron eräästä saamastani kritiikistä. Vastikään minua pyydettiin lääkärinä erääseen tilaisuuteen puhumaan pelosta ja sen voittamisesta. Opetukseen osallistui myös ei-kristittyjä. Keskityin opetuksessa erityisesti kuoleman pelkoon, koska se on ihmiskunnan suurin pelko. Sillä kuoleman pelon voittamisen kautta pienemmät pelot menettävät yleensä tehonsa. Selitin ensin, että lääketieteellä ei ole mitään annettavaa ihmiselle, joka kärsii kuoleman pelosta, paitsi antaa psyykkistä tukea ja todeta, että kaikki ihmiset kuolevat. Kerron sitten, mitä Raamattu opettaa siitä, miten kuolema ja pelko tulivat alun perin ihmiskuntaan. Luin roomalaiskirjeestä luvusta 5, jakeen 12. Samoin kuin yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema, niin myös kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat tehneet syntiä. Sitten luin roomalaiskirjeen 6. luvusta, jakeen 23. Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa, Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Luin Jeesuksen sanat, joka uskoo minuun, elää vaikka olisi kuollut, eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Ja selitin, että kun annamme elämämme Jeesukselle, ei meidän enää tarvitse pelätä kuolemaa. Lisäksi kävin läpi kuoleman pelkoon liittyviä ajatuksia ja evankeliumin vastauksen näihin ajatuksiin. Lopuksi kannustin kuulijoita luovuttamaan koko elämän Jeesukselle ja edelleen kannustin täyttämään mielen Jumalan sanalla. Aivan viimeiseksi luin 1. Johanneksen kirjeen luvusta 4, jakeen 18. Pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkottaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta. Joka pelkää, ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa. Myöhemmin sain eräältä kristityltä henkilöltä negatiivista palautetta opetuksesta. Hän kirjoitti palautteessaan, itse asia jäi käsittelemättä. Mietin, että olin puhunut 45 minuuttia pelosta ja Jumalan valtakunnan ratkaisusta kuolemapelkoon. Ja minulla oli vaikea käsittää, miten hänen mielestään itse asia jäi käsittelemättä. Minun oli vaikea sulattaa tätä kritiikkiä. Sitten tajusin, että hän oli ehkä odottanut lääketieteellistä opetusta pelosta, mutta kun opetus oli hengellinen, hän koki, että itse asia jäi käsittelemättä. Tähän liittyy yleinen ajatusvirhe koskien opetusta Jumalan valtakunnasta. Ajatusvirhe on se, että kun puhutaan kristinuskoon liittyvistä hengellisistä asioista, kyse ei olisi siitä, että opettaja välittää kuulijoilleen tietoa todellisuudesta. Esimerkiksi saatetaan ajatella, että kun puhutaan lääketieteestä, puhutaan jostain todellisista asioista, mutta kun puhutaan Jumalan valtakunnasta, tällöin hypätäänkin uskottelun alueelle, jolla ei ole mitään tekemistä arkiongelmien, esimerkiksi pelkojen kanssa. Tämä on hyvin haitallinen ajatteluvirhe, sillä opetus Jumalan valtakunnasta on opetusta siitä, miten asiat todellisuudessa ovat. Raamatulla on tässä tärkeä rooli, sillä Raamattu on syvintä ihmiskunnalle annettua tietoa todellisuudesta. Maailman johtavat kristityt filosofit ovat toistuvasti tuoneet esille tämän ajatteluvirheen olemassaolon, jonka ansiosta onneksi tämä erittäin haitallinen ajattelutapa on kovaa vauhtia muuttumassa maailmalle, millä on suuri positiivinen vaikutus kristittyjen elämään ja hyvinvointiin. Kristinusko on siis tietoa todellisuudesta. Perimmäinen ikuisesti pysyvä todellisuus on Jumala ja Jumalan valtakunta. Usko ei ole uskottelua, vaan uskon merkitys on siinä, että sen avulla tartumme kiinni todellisuuteen. Ja kun ihminen elää sopusoinnussa todellisuuden kanssa, hänellä on hyvä olla, eikä hänen tarvitse enää pelätä.